Villellä jänskä. Kypärä jänskä. Maailman siistein verme. Oh. Kuka laskee? No niin. Aina loppuun. Tarvinneko tota laskea? Mulla on uusi puhelin. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Vittu, että tää vetii korkealle. Nyt näkyy koko ajan, kun on pimiä, kato. Nyt näkyy koko ajan, kun on pimi. Vittu, että oli siisti. Niin se aina aluksi näyttää, mutta sit se tässä, kato, se jotenkin saa sen... Se nyt niinku nolla. Ei saa. Ei saakaan, vittu se pyörii saatana. Ei kyllä se sai. Saa se sen, kun se... Menkää vittu perässä. On se jotenkin huonosti. Vituusti pönkyttää. Kuuluu vaan saatana. Nyt näkyy kyllä koko.